Kokkolan kattosähly perinteiseen tapaan tässä Sokos Hotel Kaarlen edessä ja hotellijohtaja Jake Silvennoinen, nyt oot ensimmäisen pelin tälle kesälle pelannut. Miltä tuo pelaaminen maistui? Aina yhtä raskasta, eikö sen aamasta näy, kun väsynyt mies on ekan pelin jälkeen. Miten sä oot valmistautunut tähän turnaukseen? Henkistä valmistautumista, regeen kuuntelemista, ei muuta. Eli Bob Maali on sinun mielestäsi ihan pop? Kyllä, Bob Maali on pop edelleen. Kyllä joo, mites jos mietitään tämän ryhmän eli Kuuraniksin meininkiä, eli hirveästi pojat tekee hyvää ja ilmeisesti sinäkin niin hotellinjohtajana suhtaudut tämmöisiin aika myönteisesti. Olen yksi veljestä mukana siinä ja yritetään tehdä aina jotain hyvää. Meillä on halu tehdä hyvää, kuten huomaat, että Pyysalolla on halu tehdä hyvää minun silmilleni tänään. Täytyy sanoa, että heti kertalaakista mies kummasti komistuu ja saadaan sustakin nyt kerrankin tämmöinen tarkka kuva, mutta miten se on tämmöinen kesäinen tapahtuma? Säät ainakin tänä vuonna suosii. Ei, aivan ihana sää ja mun mielestä niin kaikki tämän tyyppiset tapahtumat, jotka tuodaan keskelle niin keskustaa, siellä missä ihmiset luontaisesti liikkuu, niin on hirveän hienoa ja mun mielestä tämä Nivakoksen järjestämä katusähly on upea tapahtuma ja sää suosii tänä vuonna. Niin viime vuonna tuli vähän kovaa ukkosta ja melkoista sadetta jossain vaiheessa. Joo, alkupäivästä oli hyvä sää, mutta loppupäivästä pikkusen rupesi vedenpaisumusta olemaan vallalla. No, teilläkin on monenmoista tässä kesän mittaan tapahtunut ja tapahtuu edelleenkin. Ehtikö tässä niinku lomaa pitää ollenkaan, kun välillä pitää olla sitten puoli ammattilaisena pelaamassa katusähälyä ja sitten välillä on erilaisia musiikkitapahtumia ja niin edelleen? Ei, kyllä tässä lomaa kehtii pitää. Itse asiassa maanantaina ensimmäinen lomapäivä, niin mikä on parempi tapa aloittaa loma, kun tulla tänne pelaa? No, eka peli voitto tuli 1-0 SC Sauronista. Jatkuuko teidän voitto? Korjataan kuitenkin, että 2-0. 2-0? Jaa, tuloslistolla oli kyllä se 1-0, että täytyy käydä sanomassa tulospalvelun tytöille, että pistää tilaa. Me tehdään proteesi. Niin teette proteesin välittömästi, jos ei tule turnausvoitto. Mutta onko teillä saumaa voittoa asti, vai onko se ylipäätään tärkeää? Ei silloin mitään. Me ollaan tultu aina pitää hauskaa vaan tänne. Ja rastat päähän ja Bob Maali soi ja meillä on kiva. Eli täällä niin kuin viihtyy, niin teidän porukka Kuuraniksit, kuten kaikki muutkin. Kyllä, kyllä. Mun mielestä kun katsot ympärille, niin täällä on vain iloisen näköisiä ihmisiä, joka on musta hirveän hieno. Ja varmasti toiveessa, että vuoden päästä niin sama paikka ja sama aika suurin piirtein. Sama paikka, sama aika ja toiveessa sama sää vielä. Toivotaan tätä ja ei muuta kuin onnea noihin jatkopeleihin. Kiitos.